Hä? Mitä? Ulkola. Vittu kun sattaa. Poliisilla on laatikossa, eikä laitoksella. Poliisilaitoksella. Nyt se laatikolla. Hakataan näitä poliisia. No hakataan näitä poliisia. No hakakkaa saa. No niin, rauhoittukaa pojat. No niin. Mitä? Kerro, mitä? Tanssii. No niin, no. Haluatko tanssia? En minä nyt ole tanssia. Olen kaverit tykön menossa. Onko parkki tänne iltana? Bileet? Ei jättineet. Eikö? Ei ole. Missä pullo on? Kirjoituspullo. Missä kirjoituspullo on? Kirjaspolku. Joo. Se on naapurin pöydällä. Ai jaa. No se on moro. Se on moro. No terve. Tus.